Autot kehittyvät hurjaa vauhtia ja kehityksen moottorina on myös moottoriurheilu. Tänään me tulimme tänne Jyväskylään ottamaan selvää, että mitä Toyotalle kuuluu juuri nyt ja miltä näyttää tulevaisuus. Toyota on puhunut vahvasti monikäyttövoimaratkaisujen puolesta. Mitä se tarkoittaa käytännössä suomalaiselle autoilijalle? Käytännössä se tarkoittaa sitä, että suomalaisia autoilijoita on moneksi. On monenlaisia tapoja käyttää autoja, monenlaisia odotuksia autolta, sen ominaisuuksilta, ja siihen silloin kuuluu sitä, että tarvitaan erilaisia, erityisesti voimalinjoja, sähköistä, ladattavaa hybridiä, normaalia hybridiä. Se on sitä vaihtoehtojen voimaa, mitä me täällä halutaan esitellä. Missä vaiheessa Toyotan kehitystyö tällä hetkellä on, ja nyt erityisesti vetyteknologian ja täyssähköautojen osalta? Kyllä se on siinä vaiheessa, että sitä valikoimaa laajennetaan. Eli löytyy jo kaikki vaihtoehdot, mutta halutaan tuoda sinne valikoimaan vielä uudenlaisia, useampia eri sähköautomalleja, mutta ehkä nyt sitten tässä vedyssä tärkeää on se, että me ollaan täällä Jyväskylässä. Meillä on nyt hieno tilaisuus. Me saadaan ensimmäisen kerran tuoda myös vetyhenkilöautot ihmisten tarjolle. Ja se on jotakin ihan uutta, eli se vaihtoehto on sitten se, mitä me nyt juuri päästään parasta aikaa tekemään. Nimenomaan. No millainen rooli Suomella ja suomalaisilla on tällä hetkellä Toyotan sähköistymisstrategiassa? Ollaanko me edelläkävijöitä vai? Voisi melkein sanoa, että kyllä Suomi on ehkä siellä edelläkävijämaiden joukossa. Että täällä melkein kaikille näille voimalinjoille löytyy kysyntää. Että täällä niitä vaihtoehtoja kyllä juuri näytetään tarvitsevaa. Mihin käyttövoimiin uskot autoilussa seuraavan 5 vuoden aikana? Siis aivan varmahan on se, että entistä enemmän vähäpäästöisiä vaihtoehtoja ja voimalinjoja tulee myyntiin. Uskoisin, että sähköautojen osuus varmaan uusissa myytävissä autoissa voi olla muutaman vuoden kuluttua Suomessa jo yli puolet. Mutta se ei myöskään tarkoita sitä, että ei näille muille eri vaihtoehdoille olisi kysyntää, että ihmisillä on monenlaisia tarpeita ja niitä vaihtoehtoja tarvitaan. Autoilussa edetään aivan poikkeuksellista aikakautta, joka on todella mielenkiintoista monella tapaa. Tutustutaan seuraavaksi Toyotan sähköautomalliston lippulaivaan, uudistuneeseen Toyota BZ4X-malliin, jonka ensimmäiset autot saapuvat Suomeen nyt syksyllä. Mikko, kerro, mikä tekee Toyota BZ4X:stä kiinnostavan? Toyota BZ4X on uudistunut todella merkittävästi. Uusi akku, uusi isompi akku, energiatehokkuutta on parannettu ja sitten tietysti kun me täällä Suomessa ollaan, niin takun esilämmitystä ja helpottamaan sitä käyttöä. Ja mä luulen, että tuossa on varmaan ne kaikista keskeisimmät nimenomaan sähköautoilijan näkökulmasta ne parannukset, mitä tämä uusi malli on nyt saanut. No miten tämä uusi BZ4X eroaa muista markkinoilla olevista sähköisistä kompakteista SUV-malleista? Kun ostaa Toyotan ja kun ostaa Toyota BZ4X, niin siinähän tulee aina mukana nimenomaan se laatu, luotettavuus, kestävyys. Ja tietysti BZ4X, kun puhutaan sähköautosta tässä kohtaa, niin monia on askarruttanut se, että miten ne niiden ajoakustot kestää. Niin meillä Toyota BZ4X:ssä muun muassa niin meillä on 10 vuoden tai 1 000 000 kilometrin akkutakuu, mikä on erittäin merkittävä lupaus valmistajan puolelta siitä, että ne akut varmasti kyllä sitten kestävät. Entäs sitten, miten neliveto- ja maasto-ominaisuudet toimivat tässä sähköisessä Toyota BZ4X:ssä? Siinä on erinomainen nelivetojärjestelmä. Se tuo vakautta se neliveto ja se on erinomainen. Toyotallahan on paljon kokemusta nelivetojärjestelmien rakentamista. Puhutaan ralliautoista tai muista maastoautoista. Eli on erittäin etenemiskykyinen sähköauto. Paikalla oli myös toisen sukupolven vetyauto, Toyota Mirai. Kysytään Toyotan tiedotuspäällikkö Pekka Karviselta, millaisen vastaanoton se on saanut. Ensimmäisiä vetyautoja on nyt myyty. Miltä tällä hetkellä näyttää vetyautojen markkina, kun tulevaisuutta katsotaan? Täytyy sanoa, että melkoisen kirkkaalta, ainakin jos verrataan tuohon menneisiin vuosiin. Tämä on pitkällisen prosessin tulos, että tähän pisteeseen asti on päästy. Ja ollaan todella tyytyväisiä tietenkin, että nyt on saatu pää auki tämän asian suhteen ja vedyn kehitys lähtee tästä vaan menemään eteenpäin. Minkä tyyppiselle autoilijalle suosittelisit vetyautoa? Se on vähän kulunut sana, mutta mä uskaltaudun silti käyttämään sitä edelläkävijöille. Semmoisia, jotka on rohkeita ottaa niitä ensimmäisiä askeleita. Vähän samaan tyyliin, mitä nähtiin aikana ensimmäisten sähköautojen kanssa. Et se vaatii semmoista tietynlaista asennoitumista, että haluaa olla kehityksen kärjessä ja haluaa ottaa omakseen sen uuden teknologian. Mä sanoisin, että siinä on aika lailla se profiili. Ja vielä tähän loppuun, jos kysytään perinteinen saatavuuskysymys, niin mikä on tällä hetkellä vetyautojen tilanne, jos nyt rupeaa kiinnostamaan?
tehdastilaukset on semmoista 3, 4, 5 kuukauden paikkeilla, riippuen vähän ajanhetkistä, milloin tilaus laitetaan sisään. Kyllä näitä saa. Kerros mulle, minkä takia päädyit hankkimaan Mirain vetyauton? Mitä asioita sä tässä pohdit ja puntaroit? No, ekologisuutta ja tämä on tulevaisuuden polttoaine, tämä vety. Ja vetyasema on sitten ensimmäinen Suomessa. Niin tulossa tänne Jyväskylään. Joo. Niin. Minkälaiseen käyttötarkoitukseen sulla tää tulee? Tää tulee taksiin. Paikalla on myös auto, jota ei ole vielä julkistettu, mutta se nähdään täällä tositoimissa. Kyseessä on Toyotan uusi konseptiauto, joka ajaa rallin nolla-autona Harjun erikoiskokeen. Hei, puhutaan vähän uudesta vetyautomallista. Miten tässä tapauksessa kehitys näkyy kuljettajan näkökulmasta? No, tässä on tämä meidän GR Yaris Rally 2, niin mehän ajetaan tällä niin M-sarjasta ja niin asiakkaalle myyty auto. Mutta me ollaan nyt sitä kehitetty eteenpäin ja muutettu tämä auto niin kuin vetyversioksi ja niin kuin uskallettu ottaa moottorista tavallaan vähän niin kuin enemmän tehoja ulos, että periaatteessa kuljettajalle, kun sä ajat tommosella niin kuin vetyautolla moottoripuolesta, niin se on ihan samanlainen kuin bensamoottori. Ja se, mikä on se seuraava steppi, on tehdä se, että meillä olisi tietysti moottoriurheiluauto, josta ei tulisi päästöjä. Mutta se, mitä me tarvitaan, mikä on se ennen kaikkea, se kaikkein tärkein osa-alue, on se äänimaailma. Sitten tähän loppuun vielä mä pyytäisin, että lähetät meidän Teknoin katsojille terveiset. No niin, kaikki katsojat. Sanotaan, että tulevaisuudessa uskon, että vety tulee olemaan erittäin mielenkiintoinen. Sitä käytetään moottoriurheilussa. Ja mitä me opitaan moottoriurheilusta, me tuodaan se siviililiikenteeseen. Ja toivon, että me tuodaan teille hienoja autoja siviililiikenteeseen, missä on moottoriäänet ja ne on puhtaita. Toyotan teltassa törmäsimme myös toiseen rallitähteen. Hei, sulla on pitkä historia ja paljon kokemusta Toyotan ratin takana. Kerro ihan yleisesti, että millaista ajat Toyotaa? No kyllähän se yleensä on erittäin miellyttävää, että ainakin tuolla ralliauton puolella niin meidän autot on todella nopeita, mutta myös vahvoja ja kestäviä. Et siitä ainakin me ollaan tunnettu aina, että päästään kilpailut maaliin ja se auttaa aika paljon sitten niiden hyvien tuloksien saamisessa. Jos me mietitään viime vuosia, niin miten paljon ja missä erityisesti Toyota on kehittynyt autona? No mä sanoisin, että semmoisissa liukkaissa sorakisoissa ja rajuissa sorakisoissa, eli noi Keski-Euroopan sorat, missä on kuumaa ja paljon irtosoraa, niin siellä me ollaan aina oltu vähän ehkä alakynnessä ja nyt viime vuosina ollaan parannettu paljon. Miltä tuntuu ajaa rallia täällä Suomessa ja erityisesti Jyväskylässä? No kyllähän se hyvältä tuntuu, että tää on tiimikin kotikaupunki, eli se on aika iso viikko koko tiimille ja kaikille meidän työntekijöille ja kuljettajille varsinkin, että kyllähän täällä on huikea tunnelma aina. Täällä Jyväskylässä on siis nähty, kuinka Toyota yhdistää rallikokemuksen, teknologian sekä kestävän liikkumisen. Löytyy siis uusia ratkaisuja sekä uusia malleja ja totta kai sitä vanhaa kunnon intohimoa autoiluun. Lue lisää aiheesta osoitteessa teknavi.fi.